Moi, Puolukka Petsup täällä. Tänään mä ajattelin tehdä Petsille kaulapantoja. Tarvitset timanttitarroja tai tällaista glitter helmitarranauhaa. Mutta mä sanon tätä ihan vaan timanttitarranauhaksi. Sitten tarvitset teippiä. Mulla on vaan normaalia, koska meillä ei ole värkästä nyt. Sitten sä tarvitset petsin, jolle haluat tehdä kyseisen kaulapannan. Sitten sinitarraa. Ja jos haluat, tai sinulla on, niin voit käyttää apuna jo valmiiksi tehtyjä kaulapantoja. Mutta jos ei ole, niin ei ole pakko käyttää. Sitten saatat teipin ja katkaiset siitä vaikka jonkun, ehkä ton pituisen pätkän. Te ette nyt varmaan näe, mutta ei se haittaa. Näin. Ei nyt varmaan sitten näe, että näkyykö se tuossa. Tuollainen pituisen. Mutta näin. Se on nyt tällainen, jos te näette. Sitten saatat jopa kumpaa. Ei ole edes pakko olla molempia. Mä otan vaikka tälläteen tästä näin. Sitten mä vaikka otan täältä, mä voin ottaa vaikka tästä. Vaikka 2 pätkää tällaista. Näin. Ja sitten vielä toiselle puolelle sellaiset 2 pätkää. Eli tosta. En kauheasti. Mä oon aika paljon sitten käyttänyt siis tarranauhaa, mutta on sitä vielä aika paljon. Siis 13. Sitten tulee nyt vähän minua, mutta tollanen. Sitten saatat sen halumaspetsin, kaulapannan ja sinitarraa. Sitten saatat sinitarrasta jonkun ton kokoisen pallon ja sitten saatat kaulapannan, laitat sen nurjalle puolelle. Itse asiassa voisi ottaa vähän vähemmän, puolet ehkä siitä, ehkä joku ton verran. Sitten sä otat sen kaulapannan, laitat sen nurjalle puolelle. Sen. Sitten näin. Ja sitten saatat petsin, jos haluat laittaa sen, ja sitten mä laitat sen sille petsille. Eli hetki. Näin. Nyt sitten eli näin voit tehdä petsille kaulapannan. Moi moi, nähdään seuraavassa videossa.